Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. No mulle Muhammed Ali oli ensimmäinen oikeastaan semmoinen kosketusnyrkkeily, että silloin kun mä tulin tänne salille, niin kaikkihan aina puhuu suuresta Muhammed Alista ja niin se oli ehkä semmoinen ensimmäinen idoli ja semmoinen sankari mulle. Ja varsinkin kun meni vieraalle salille ja meillä hirveästi ei täällä mitään julisteita ollut, mutta kyllä se Ali-juliste oli joka sali seinässä. Mä oon pitänyt aina Muhammed Ali taitavana puolustusnyrkkeilijänä, kun hän nyrkkeili hyvin se vasemman käden, eli jabin takata ja liikkuu molemmille puolille, kädet vähän ehkä roikottaen. Mut sit jotenkin se Alin uran loppuvaihe, en mä tiedä olisiko se nyt tää Holmes-matsi tai mikä matsi nyt ikinä olikaan, mut jotenkin jäi semmonen kuva, että se oli vähän passiivinen siellä köyssä ja otti lukemattoman määrän iskuja niinku vastaan silloin vanhemmalla iällä. Ja jotenkin se ehkä se käsitys silloin uran loppuvaiheesta niin kuin meni negatiiviseen suuntaan niin kuin Alin puolelta, mutta sitten mä oon aina vähän virkistänyt muistiani ja katsonut näitä Alin parhaimpia matseja, niin siellä on taas tullut se räjähtävä nopeus ja hyvä vasemman käden käyttö ja koskemattomuus ennen kaikkea, mikä ja minkälaisena mä haluan oikeastaan Alin muistaakin. No olihan se nuori Ali, kuka otteli Listoneen vastaan ja ne otteli silloin ensimmäisestä mestaruuksista, niin olihan semmoinen ilmiömäinen persona ja ilmiömäinen urheilija, olympiavoittaja. Aika nopeasti koos niin kuin raskaan säädän maailmanmestariksi ja kovilla puheilla, kovilla teoilla niin kuin tuli urheilumaailman tietoisuuteen yhtenä ehkä kaikkien aikojen kovimmista urheilijoista. Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. No olihan se kova kaveri, että pystyi voittamaan. Välillä tuli tappioita, mutta pystyi usein myös kuittaamaan sitten tappiot myöhemmin voitoksia. Kyllä mä siis niin kuin pidän sen aikaista Alia yhtenä niin kuin nyrkkeilyn parhaista ehkä. Persoonana parhaista. No, ehkä mä kumminkin olisin niitä räjähtäviä tyrmäyksiä ja näyttäviä nukutuksia niin kuin ehkä toivonut enemmän, mutta kyllä se oli niin kuin nyrkkeilijän tukea siellä niin kuin tuli se 5 tappioa ja ei ollut ihan voittamaton. Niin tavallaan, että en mä ehkä nyrkkeilijänä pidä sitä välttämättä ihan kaikkein parhaimpana, mutta persoonana ja nimenä kuitenkin ykkösenä. Sanotaan, että Parkinson tautia enää, niin ei välttämättä pysty suoraan ohjaamaan tähän nyrkkeilystä johtuviin sairauksiin, mutta suuri todennäköisyys on, että saatto maksaa ja kumminkin aika pitkä ura ja nyrkkeily on kuitenkin nuorten miesten hommaa ja vastus koko ajan kovenee ja nuoria haastajia tulee ja ehkä olisi voinut heittää kintaat vähän aikaisemmin naulaan ja jättää ne pari viimeistä ottelua ottamatta, mutta näillä mennään. Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää.